Ja tervetuloa takaisin taas Binding of Isaac Rebirthin pariin. Nyt vähän tässä mietin, että mitäs me tällään tehtäisiin. Voitaisiinko mennä seuraavaan challengeen, tai sitten voitais lähteä Magilla koettamaan voittaa Boss Rushia. Mennään Magille. Ainakin kokeillaan pari runia, jos ei onnistu, niin mennään sitten challengeen. Koska challenge aina välillä vetää. Sen verran me tiedät, että challenge on tässä ainakin osa huomattavasti vaikeampi kuin mitä alkuperäisessä. Eikö sellaisen vähän niinku kuullut? En tosiaan tiedä, meidän kaikkia challengeja ihan tiedä vielä tarkalleen mitä niissä tapahtuu. Tuon seuraavan headtrauman mietin sen takia, että me katoin Bisnapin videon, jossa sattui sen vetämään ja ajattelin, että no ei se ole iso spoileri loppujen lopuksi, että näen, että missä siinä challengeissa on kyse. Oon nyt Bisnapin videoita aina välillä katsellut muutaman. Mukava katella niitä, kaveri osaa pelata. Ja todennäköisesti... no, käytetään se, koska minä varoin, niin käytetään vielä aiemmin. Tietysti olisi voinut yrittää käyttää se jossain, mistä olisi mahdollisesti saada niinku Secret Room. Mutta no jaa, tai Tintin Rocky, ei sillä ole väliä. Mut niin, me veikkaan, että Bisnap tulee myös vetämään semmosesta, mitä me en itse tule ikinä onnistumaan. Me on kuullut vähän jo kauhutarinoita tän pelin. Niin kun uudet superbossit on aika pahoja. Me ei ole vielä edes mitään hajoa, miten ne avataan. Ja mutta ei huolehtia niistä vielä. Meidän nykyinen tavoite on kuitenkin päästä vaan challenge, tai siis boss rush -huoneet kaikille läpi ja sitten ruveta Sheolia ja Cathedralia pohtimaan. Ja sitten chest voi ollakin aikamoinen haaste. Kuitenkin 100 tuntia tuli pelattua originaaleja, nyt ekan kerran meni chest läpi, että niin. Toisaalta me nyt kyllä varmaan tässä saavuttanut 800 tunnin aikana huomattavasti enemmän kuin mitä siinä alkuperäisessä Isaacissa. Haluaisin uskoa, että me on parempi pelaaja kuin mitä olin silloin tavanaisikkoja pelatessa. Se on paljon helttiä, se käy. Niin ja niille, jotka en muista, niin Magi tosiaan aloittaa 4 sydämellä. Se on yhtä vahva kuin tuo... Jiik! Niin, Magin damage on yhtä korkea kuin Isaacillakin, mutta sillä on speedi yhden huonompi. Ja aloittaa tuolla Jamhartilla, joka on tuollainen uudelleen käytettävä sydämenantaja. Mie en ajatellut kyllä nyt yhtään. Ikävä, että item room on tuolla. Tässä meillä on avaimen jostain. Et siellä käy, mutta innoittaa, että se jouduu menemään tuohon huoneen läpi uudelleen. Miksi minä ottaa tuota kolikkoa äsken? En tiedä. Ikäviä asioita tapahtuu. Hei, tosi huono kerros. Täällä ei ole niinku tyyli vihollisia juuri ollenkaan. Hei, tää kerros oli ihan paska. Minun kaduttaa, että mä en ottanut sitä pommia. Tehdään sen verran. Mä otin tässä huoneessa kuitenkin jo hitti. Tätä kerran tuolta. Okei, en sano mitään. Ihan fuck. Avaimia tarvitsisin kovasti. Minä veikkaan, että me otetaan ihan kohta uusi runi. Ja item room mittaa jo välistä ja täällä on tappelemaan Hauntia vastaan. Se nyt kerrankin nää pikku kummitukset ei gangbangää minua yhtä pahasti kuin ennen. Tääkään ei oikeesti edes paha bossi, meillä on silloin pari ekaa kertaa pelaahin ja huonosti. Tuo oli tyhmää, ei sais mennä sitä tälle samasta haissa kovin pitkään. Melkein jos turvallisempi tehdään just niinku näin.
tähän just tuolle, että sen jälkeen kun se on ampunut, niin vähän aikaa menee sen kakkosen, ei varmaan kuitenkaan ihan heti voi ampua uusiksi. Mutta ei kyllä itemruumi nyt välistä, joka inhottaa minua tosi paljon. Kylläpä on inhottavaa, kun tulee kurse. Olikohan mulla äsken se kurse, että en tunnistanut mikä esineet oli, koska emme kyllä ole vielä nähnyt, että mulla olisi tullut kurseen, mutta emme kyllä nähnyt mikä tuo esine on ennen kuin vasta otin sen. Onpa siellä kamalia kerroksia nytte. Ankeita huoneita, eikä esineitä tarjolla. Avain. Pommit on tyhjää parempia, mutta ei paljon. Ei avaimia. Tiesin, että onko se damagea, mutta yritin silti parhaani. Ai. Ai. Hei. Mutta pitäis molempien kuolla aika pian, mä molempia ampunut jonkin verran. Hei oikeesti. Mä oon Cave 1 menossa saanut vielä yhtä ainutta avainta. Se on aika kohtuutonta. En oikeesti yhtään välitä tällaisesta. Jonkun tekemään jutun, mitä me en välttämättä kovin mielellään tekis. Se on mun ainoa chance, että me pääsin ehkä item roomiin. Ensinnäkin toivotaan, että tässä on secret roomi. Ei ollut. Toivotaan, että ei voi olla, koska tuon ei pääse. Tuonne seinustalle. Tätä me en mielellään tekis, koska tää on musta vähän tuhlausta ja potentiaalia, että me en saa yhtään mitään, mutta tehdään silti. Anna mulle avain. Paskiaine. Mie tiedän, että mun ei kyllä hirveästi pitäisi tuhlata myöskään tälleen saa aikaa, koska me yritän kuitenkin päästä sinne boss-huoneeseen. Ui, avain. Mutta toisaalta, jos mulla on, ei saa hirveästi esineitä, niin se tekee boss-huoneessa joka tapauksessa todella vaikeen. Niin. Yes. Ja tuolla me kävi ihan sitten, että sattu saamaan toisen avaimen, niin olisi tuon arku avata. Ja kun saa kolikon, vaikka tälle antaa kerran. Jokeri vie Devil-huoneeseen. Coachit otetaan. Päästään aina varmasti Devil-roomiin. Jos siinä on sellainen hyvä pieni asia, että... Okei, sieltä... Eikö se mitään pitää siut? Se teleportaat mut vissiin item roomiin ehkä mahdollisesti. En muista mistä mä olin puhunut siis jotakin vissiin Devil roomiin pääsemisestä. Niin, no siinä on se... Koska me aloitan sen verran... Tai me saan aika hyvin sydämiä heti alkuun. Jos mulla käy tuuri ja saan Devil Roomista tyylin Brimstonein, niin se helpottaa mun elämää huomattavasti. Mä nimesin Challenge Roomiin tai Sheoliin. Challenge Roomhan on tavoite, mutta katsotaan nyt. Onko me tarpeeksi nopea?
Gertie, sun tappaminen kestää aivan liian kauan, voisit se kuolla. Matchbook Evil Up. Niin tuolta me sai sen Goatheadin. Mulla on paljon pommeja. Tää muuten esine, joka mä nyt sain, niin tää taisi unlockata silloin kun minä Edenillä pääsin sen boss rush läpi. Semmonen mielikuva, että siitä alkoi semmonen hassun näköinen esine. Silloin me kuvittelin, että se oli ihan boss rush läpäisystä, eikä siitä, että voitis nimenomaan Edenillä. Nyt olemme fiksumpia. Mulla ei oo kauheeta stressiä siitä, että saanko meidän avainta, jos tää kerran tää... esine voi teleportoida mut sinne. Se voi olla tava random, tai ei tää random teleporterikaan tuskin ole. Koska tässä on kuitenkin teleporteri ihan esineenä. Ei chargereita. Championi ensin, joka ei edes dropannut mitään. Surulliset championit ei enää aina droppaa jotakin. Musta originaalissa ne aina näin teki. Nyt sä veivät Secret Roomiin. Onhan tää joku sellainen teleporttaja vie aina johonkin tommoseen niinku spesiaalihuoneeseen. Et se voi vie niinku item roomiin, secret roomiin, voisikohan vielä vie kauppaa, super secret roomiin ja voisikohan ehkä jopa vie jopa devil tai angel roomiin. Voi paska sun kanssas. Mulla on kuitenkin avain, niin lähetetään sieni. Sitten saadaan jotakin. Range up käy. No, mulla on kuitenkin avain ja pääsee kuitenkin tässä kerrossa item roomiin, joka on aina plussaa. Pääsen ensi kerroksessa kanssa. Hei, lopeta tuo. Oikeesti. Lopeta. Uusi sydän. En vieläkään löytynyt item roomia. Oh! Hei! Mä sanoin, että sulla on lupa väistellä. Mä sen verran pommeja, niin... Pakko lähteä etsimään kyllä item roomi. Mennäisin jo katsoa, koska secret roomi tossa kaikki 4 huoneen välissä, mutta ei se voi olla, kun mä oon käynyt jo item, secret roomissa siis. Hei! Johonkin teistä pitäisi sitä osua. En käy kaupassa sen takia, että me voin käydä sillä pommien avulla tuon secret room halki. Minä teenkin juuri niin, kunhan ensin meillä on hyvä item roomi. Taas tämmönen huone. Tear Blast. 5 pommeja, okei. Tear Blast kuulostaa siitä, että se olisi niinku Damage Head-efekti. Koska sellaisen, jos mulla olisi Brimstone, niin se tekisi semmosen... Vähän niinku Azazelin Damage Head-efektin. Jos ois, niin vähän siistiä. Joo, aika isoja kyyneleitä. Saa Soul Heartia. Vaihdetaan lopussa. Mä olisin halunnut ton patterin, koska mulla aiemmin ollut sitä vielä, mutta mulla ei olisi ollut varaa siihen kuitenkaan. Ja mitä helvettiä minä teen?
Tuota me en voi puolustella mitenkään, joten en edes yritä. On ihan huono paikka. Nyt se pitäis kuolla. Kiitos. Chad! All stats up, then shuffled. No, mulla on damage edelleen 3, se on hyvä. Krampus! Jos sä haluat tiputtaa Krampus headin, niin mie en yhtään pistä sitä pahakseni. Hei! Ei voi ottaa noin paljon damagea. Lamp of Gold. No, saan sydämiä takaisin. Lamp of Gold, mitä pidempään sulla on tiedon ruudussa, sitä enemmän se tekee vahinkoa, kun se lopulta osuu. Blind. Onhan tuota, en tiedä mitä esineitä minä en ostanut. Ai niin, mulla on tää. Best bud. Okei, me voin lähteä vaan kiireellä juoksemaan, niin etsimään bossin. Ultra Pride. Ne on tapellut sinun vastaan jo kerran. Vittu, kun osuit tuolla kriipillä. Ai sit edes droppaa enää edes left handia, vaan kun sut on kerran voittanut. Kusetuksen makua. En täältä ole sitä kuitenkaan tarvinnut, mutta kuitenkin. Koen, että minun olisi pitänyt saada left handi. Kauhean nopea. Siis siinä kun se suflas mun statsit, se antaisi siis speedia. Näinkin ei pitäisi olla ikinä näin nopea. Hei! Mie vihaan näitäkin pihalla tosi paljon. Tarkoitus oli lähteä tosi nopeasti etsimään vaan boss room, mutta mie onnistuin jotenkin taktisesti valitsemaan semmosen reitin, että me joku katsovaksi kiertämään kaikki huoneet. Kuole. Ja kun tuossa esineessä charge, niin me voin sitten seuraavassa kerroksessa suoraan lähtee tuonne, tai suoraan käyttää sen. Vaikka se vie bossille kanssa. Mä oon pommeja, niin voin tehdä noin. Täällä on kaupassa. Ostan sydän. Räjätetään kauppias. Okei. On kyllä aika heikko setup, että mä en oikein tiedä, että voitankohan meistä boss-huonetta. Mutta niin sitä tietysti me nyt saa vaikka Devil Roomista jonkun tosi hyvän esineen. Esimerkiksi Brimstonein. Ihte Gate! Semmonen merkki, että se oli kahtuu ärsyttävä. Älä spoonaa koko ajan kavereita!
En välitä sellaisesta, etenkin jos ne on ärsyttäviä nuo vihollisia spawnaat. Hei, mikä tuo oli? Ammut tosi jännän näköisen laaseri. Ja minä tosiaan välitän noista hiton liipereistä, mitä siellä spawnailit tänne minun kiusaksi. Lopeta. Kuole. Opeu käy. Nyt Devil Room, jotain hyvää. Mä en tiedä mitä tuo on. Ostetaan se. Rotten Baby. Okei, noisin on joka tapauksessa. Just kun otin, niin tuli mieleen, että entäs onkin tuo Dead Cat. Se tuppi on kyllä oikeesti tosi heikko. Mulla ei varmaan kovin montaa minuuttia edes aikaa. Koska mä oon kuvannut vähän yli 20 minuuttia, että meidän alkuun vähän palloili siinä. Voi olla, että en edes pääse pois rashuoneesta ja joudun menemään Sheoliin tai Katedraaliin. Ihan jos rehellisiä olla, niin tämä setuppi tosiaan on sellainen, että mietin oikein, että haluaisinko me mennä sinne. Tai kumpaankaan. En ainakaan Katedraaliin. Tai en tiedä. Isaac oli... Tää uusi Isaac-taistelu oli minusta huomattavasti helpompi kuin vanha. Se on parempi taistelu siinä mielessä, että... Vaikka se olisi huonompi setuppi, niin se voit voittaa sen, mutta se voit yhdellä setupilla kustaa sen, jos se et niinku yhtäkkiä osaa väistellä. Sitten kun piti tulla tämmönen moni, missä on useampi pin, kun tappamissa menee aikaa. Jos pommi millään voisi räjähtää, mä haluan pois tuolta huoneesta. Kätevää. Hei! Görklingit, pois. No voi vittu. Äkkiä pommi tuonne ja sitten karkuun. Ja todella toivon, että tää reitti johtaa bossille. Olikin aika kovaa vahinkoa nuo tierit, mitä tuo pommi ampuu. Ai niin kun on vitun nuotiot, kun tuo ampuu minun kanssa. Sen takia mä olin äsken ouvosin dammaakin, vaikka näytti, että missä ei ollutkin. Se voi paskaa. Hei, aja Merror. Tää ei saa nyt achievementti siitä, että löystän huoneen. Ja nyt me en itse asiassa voi mennä ees sinne boss-rush-huoneeseen. Koska tää vie mut suoraan tuonne Loopiin. Paitsi me käytän tätä. Haha. Mekö veikkaa, että mene silti. Oot tarpeeksi nopee, niin se on melkein ehkä parempi mennä. Joo, en missään nimessä kerkee. Se oli vielä itse näin lähellä. Hitto, kun mä olisin lähtenyt oikeeseen suuntaan aluksi, niin olisin helposti kerennyt. Aina helposti ja helposti. Kato nyt, että voitanko me ylipäätään sitä. Ai, mulla ei enää avaimia. Niin kuin me käytiin niin arkkuihin. Tää runi voi olla hyvinkin tuhoontuvo. Vittu, kokeillaan silti. Tietysti... Joo, ei tuu edes emme tuu voittamaan maamia. Joo. Kokeillaan saman tien uusiksi. Koska tää video ei oo vielä niin pitkä. Mikä tuo on? Mouse Eyeshadow. Charm Tears. No, ihan jees. Pommi kelpaisi. Saisi Teeted Rockin.
No! En oo saa avataanko mulle pommia. No avain, hyvä. Pääsenpä ainakin item-roomiin ensi kerroksessa. Ja seuraavassa myös hyvä. Gemini on vähän ärsyttävä siinä mielessä Mäkillä, koska Mäki on hidas. Tule. Okei, Charm-tiedossa toimii hauskasti Geminiin. Devil Room, joka vähän harmittaa. Ei oo pommia, niin en pääse hakemaan tuota. Sitten kohta sen syöksyn. Fuck up käy. Ei erikoinen pilleri, mutta ennemmin luck up kuin mikään mun statsi alaspäin. Vittu mie vihaan näitä hämähäkkejä. Rehellisyyden nimissä on äärimmäisen yllättynyt, että en ottanut damagea tässä huoneessa. Hei! Se tuhlaat vaan aikaa! Ei oo mitään. Hetken aikaa oli, että hei, mehän voin käyttää ne mun Tear Blast pommeja, mutta tää on tosiaan eri runi kuin äsken. Pitkä huone. Mouse contact, yes! Hyvä, että sain tuonne siinä tapauksessa. No mutta... No pidetään. Tää voi olla vähän typerää, mutta me nyt pien pilpohtan. Koska tuolla on potentiaalia kuitenkin antaa just health uppeja sellaisia, joka on pidemmän päälle se on parempi kuin Yamaharat. Ja sit jos mennään bossihuoneeseen niinku Yamaharatin kanssa, niin joka on ladattuna, niin käytännössä se meinais vaan, että siinä että se antais niinku yhden hitin enemmän. Niin se ei loppujen lopuksi ole niin tärkeä. Jos olisi ollut Book of Revelations tai joku vastaan, mikä olisi antanut niinku noita niinku Soul Heartteja, niin se olisi ollut asia erikseen. Ja kun me ei tiedä, että me voin ainakin saada telepillejä ja sitten noita luck uppeja, niin ainakin 2 positiivista pilleriä. Telepilskin vähän riippuu tilanteesta. Me näen kyllä nyt jatkuvasti, mitkä on telepillejä. Speed range on.
Niin kyllä me ostan Book of Belialin. Koska Book of Belial on sairas. Jos me pääsen Boss Rush-huoneeseen asti, niin Book of Belial todellakin auttaa. Mietin kyllä ne on Blackheartit ihan liian nopeasti. Toki ärsyttää kun ne saattaa ampua niinku tommosen yhtäkkiä tuollaisen niinku sarjan. Eivät vaan voida ampua aivan kerran, sit sotkee. Hei. Me en äsken vielä oikein välitä, kun nää välillä vaan jää miettimään eikä ampua. Niin kuolihan se. Minkä mies äskeistä... Eikö niin mitään speed and range up ton ruisku? Ruisin miettinyt, että saanko me mitään esinettä bossilta. Niin tosiaan Mom's Contact aukesi siitä, että mulla oli 3 maamesinettä yhtä aikaa, eli nyt mulla oli Mom's Heals, Mount Patelon Pills ja sitten tuo Mom's Eyeshadow. Mä äsken rupesin miettimään, että eihän mulla ollut 2, mutta sitten muistin tosiaan, että Mom's Eyeshadow on todennäköisesti maamesine. Hei! Splash Damage Tears Up. Käy. Etenkin jos ne mun charmatierit hajoaa tuolla ja sitten tulee enemmän charmatiereja, niin ei yhtään hullumpi. Stone ja välillä tulee maam ja stomppaa. Tuo. Ei vitsin pahemmin charm vaikuta Gördiin. Se tuli tähän myöhässä, tiesitkö? Damage näyttää korkealta. Ja mulla oli vielä Book of Belial. Hei, tuon Dark Bomb. Kyllä. Täällä oli jossain... Oli jo sydändroppeja. Ei vissi muualla, kiitos. Ammumme silti ihan vauhilla ainakin. Maailmassa Tone, se hävisi stomppaa vissiin vähän minne sattuu. Se ei näyttänyt äsken targetoivan ketään, ei minua eikä vihollisia, niin... Minkä takia mä menin täältä? Minun vähän niinku... Minkä takia mä tein noin? En tiedä. Enkä oo mukaan tarpeeksi lähellä tuossa.
bossin, mutta en löytänyt vielä itemruumia. Hei! Hei, mitä sinä teet? Se oli charmappi, eli se minua kohti tulit. Hei, Devil Trooper Gurglings. Hyvä, yksi kuoli. Ja toisen pitäis... Noin. Hei, en voi nyt... Mitä? Vittu! Josta tuli tuommoinen saatana. Damagea HP up käy. Mitä sinä teet? Damage up, joo. Mie tein jotakin typerää meillä etsimään item roomia, koska siihen menisi aikaa. Ja mä sanon sen verran damage up, että mie haluaisin kuitenkin päästä niinku tuonne sinne. Niin mie kuitenkin haluaisin päästä sinne bossras-huoneeseen. No voi vitu! Ja sitten me ollaan tosiaan myös Dark Bomb, joka on bossras-huone siinä näppärä, koska siellä tuntuu tulevan sydämiä kohtuu tiheällä tahilla, niin Dark Bomb pystyy ne sitten konverttamaan Soul Hearteiksi. Oi vittu mitä paskahuoneita ja... Hyvä päästä nyt oleta, että ei ollut enempää. Vittu tuo viholliset ootte ärsyttäviä. Joku joihinkin yhdistetty charm ei niinku näytä auttamaan. Tuokin tuli niinku suoraan minun kohti vaikka kävän kaupassa. Toisaalta bossi olisi täällä päin. Typeryyttä. En taaskaan jää etsimään item roomia. Tää on hyvin uhkarohkea strategia, mutta mie kokeilen sitä. Voi... Jos me tarvitaan toista trinketti, niin me varmaan otan sen, kun vähän hakkas pelottaa, että... Koska meidän on varo, voiko tuo niinku tähän minun damageen. Mie oletan, että voi. Halo käy. Katsotaan minkä verran mulla on kelloa edellä. Okei, yhden kerroksen verran. Okei, mun... Tällaista huonetta nähnytkään ennen. En tiedä mitä tuo tekee, otan sen mieluummin, koska minun pelottaa tuo äidin stomppaileva jalka. Hyvä, nyt minun ei haittaa tyhjät huoneet, koska me haluan mahdollisimman äkkiä vaan eteenpäin ja löytää boss. Toisaalta ne huoneet, missä me käyn, niin jos viholliset droppaa siellä sydämiä, niin en pistä pahakseni. Tuli umpikuja, niin ihan turha jäädä sinne tuhlaamaan aikaa. Nyt mulla on pelaajan lataus, niin... Tää on ollut mitään. Hyvin epäilyttävää.
Ei! No, se teki kyllä vähän bosseihin damagea, kun me enteraan bossihuoneeseen. Se me en tiedä, että vaikuttaako se silloin, jos... Tai siellä yhdessä. Mikä on tuo? Extra Pillar Room. Okei. Pheromones. Mistä peli paska? Hei. Aina minun ostaa trinkettiä, koska mulla on... Tick. Hyvä, löytyi boss. Hyvä, syökää toisenne. En pistä pahakseni. Ja en käytä pukopelailijaa vielä. Me haluan säästää sen siihen. Itse mulla kävi tuuri. Tuli tää helppo versio maamista. Sitten minä väistän nyt tuota, koska meni höllemö. Tää on helppo versio, että tää vaan stomppailee. Tää ei ja ampuu välillä noita ovissa ton triple shotin. Tää ei spoonaa vihollisia ollenkaan. Toisin kuin se sininen, joka spoonaa niitä koko ajan. Tää on näitä vaikeimpia versioita. Voi vittu, me on tyhmää! Jos me kuolemme bosshuoneessa, niin... Magic Scab nostaa OP:tä. Mä en tiedä mitä Gimpi tekee. Otetaan se silti, koska minä on typerä. Mikä on tuo musta? Me jätään varmaan slowaa vaan. No itse se ei oo sinä. Glided ovun pitää saada tapettua heti, koska sillä oli tuo laaseriampuva kaveri. Aini Pheromones olisi varmasti niinku charmannut kaikki viholliset tai jotain. Ja oletatte kuitenkin, kun Gimpi tekee jotakin sellaista, kun ottaa hittiä, niin tulee jotain hyvää. Tai on mahdollisuus tapahtua jotain hyvää. En tiedä mitä, olisiko damagea tai vihollisiin tai jotain, mutta kuitenkin. Minä haluaisin sen takia, että ja todennäköisesti otan hittiä, niin saisi jotain plussaa. Mitä se ikinä onkaan. Vittu. Hei, nyt oikeesti kaveri. Hei, missä hämähäkin tulit sieltä? Kävelin tuohon paskaa. Kaveri, ota se. Okei. Kyllä olisi mennä tappamaan. No itse nuo ei voi tehdä isoja hyppyjä, nyt noin keskittyy logiin. Hitto, otin hit. Me sain Mä Soul Heartia äsken, kun otin hittiä. Koska se ole Gimpin efekti. Onks sulla mulle sydäntä? Ei. Vittu, me en oo noita saatanan punaisia paskoja, mitä tuo Carrion Queen jättää. Se pitäis tappaa ehkä sen takia tosi ihan heti kun se spoonaa. En muista kuka sen kanssa... Blackheartti! En tiennytkään, että siellä voi jättää Blackheartteja kanssa. Ja en vastusta sitä yhtään.
tiedä mitä siellä tapahtuu. Fistula kuolee itekseen. Hiiri oli vähän aikaa tuossa, se sattuu. Säikään, että vahingossa avaa niinku käynnistä valikon tai jotain. Joo, puolikasen voin ottaa. Mikä minun tuossa äsken taas osuu? Gerdi varmaan ampuu minua jostain. Tää ei oo vielä mikään läpihuutojuttu. Vaikka minä on kohtalaisen luottavainen. Joo. Aina välillä me saa sydämiä vissiin, kun otetaan hittiä. Se taitaa olla Gimpin, tai aina niinku spoonaa sydämiä, kun otetaan hittiä. Se taitaa olla Gimpin efekti. Ei paha esine sinällään. Tietysti voi olla, että mä oon väärässä, mutta aika vahvasti sen siltä nyt näyttää. Sulla varmaan mulle. 2. Kiitos. Kuolisto siihen. Kiitos. Tykkään muuten kovasti tuosta Darkbamin siitä, että se tulee niinku aina sun luokse. Tai se käy niinku hakemassa sydämet, siitä tulee sinun luokse ennen kuin se antaa se Soul Heartin. Vitun punaiset paskat. En tiedä mitä palavaa paskaa ne on. Se nyt oli ihan tyhmää damagea. Oh shit, me en yhtä ajatellut, että mun pitää tappaa Mask of Infamy kanssa. Koska mulla ei hirveesti mitään. Mikä niinku toimi siihen tehokkaasti. Tai me vois louvata sen. Vitun bloat. Haluat se bloat kuolla? Kiitos. No minun välillä osuu niinku nuo splash damagee. Se on ihan hyvä. Vaikka tekeekin vähän, mutta silti. Mun ei tarvii kiertää se selän taakse tehdäkseni siihen vahinkoon, niin... Oi shit, mulla on muuten vielä näitten jälkeen vielä sitten ainakin Falleni. Fallenkin on potentiaalisesti aika ärsyttävä bossi, eli sieltä tapahtuu nopeesti. Koska vaikka keskittyy... Famine vissiin kuoli, okei. En yhtään huomannut tuolla oli. Otetaan Death ensin. Ainakin sen verran, että Deathi saa hevoset elästä. Joo, tapetaan Death ensin ihan kokonaan. Ja jossain vaiheessa vuorki on. Ei perkeleen! Punaiset paskat. Ja toi Gimpi kyllä ihan kauhea usein noita sydämiä mulle spoonaile. Siinä mielessä se
on niin erikoinen. Meillä on tämmöstä punaista paskasta enää vahinko kuin mistään muusta tän hiton boss rushin aikana. Kun vielä lattialla on niin paljon verta, niin sitten hirmu herkästi... Yes! Magis bow! Hirmu herkästi niin jää huomaamatta, että missä ne on. Mikämäinen palkinto oli? Jos saatiin sitä jotain. Jotain tehtyä tän runin aikana. Sitten tulee melkein tunnin video. Kokeillaan nyt vielä, jos pääs vaikka Sheol läpi. Mä suhtaudun siihen aika epäilevästi. Dark Bomb kyllä pelasti minua. No en tiedä pelasiko minua hirveesti. Mä oikein kuinka monta kertaa ollut niinku täydessä heltissä, että kun niitä sydämiä oli tarjolla. Mulla on pommeja. Tosi järjesty yrittää tappaa noita, jos ei oo pommeja. Miksi me juoksin tosta? Sit mä sitä kahdesti hittiä. Hittomi on idiootti. Pelkää rahaa. Mr. Fred. Tapetaan Fredin kaverit heti alkuun. Minua pelottaa, että ne jossain vasta lähtee juoksentelemaan täällä ympäriinsä. Sitten musta tuntuu, että kenelläkään ei oo hauskaa sen jälkeen. Se Fred kyllä vaikuttaa olevan kohtuu helppo bossi, jos on vaan rangeja. Joo, Mr. Fred ei oo kukka. Tarvitsisi vaan rangeja, että mennä tuonne piiloon, se ei osuus. Tears up. Tai vielä vähän nopeemmin. Ihan hyvällä fire rateillä. Hei, Krampus. Jos annat mulle Head of Krampuksen, niin en pistä pahakseni. Se tekee sen verran kovaa damagea. Vaikka Book-pelälläkin on hyvä, mutta... No jaa. Mennään nyt Nanomi ota siitä. Kyllä me varmaan It Livesin voitan, mutta... En kyllä tiedä, että pärjäänkö me miten hyvin tuolla... Mikä se mestan nimi nyt onko? Sheolissa? Taikanetraalissa. Varmaan kyllä menee Sheoliin, koska Sheol on... No en tiedä oikein. Sieltä pitää olla 2. Ja sieltä on sitten vaikeita, mutta se on silti enemmän asioita, mitä pitää vahtia. Otas. Held down. Ei käy. Huono pilleri. En käytä. Ei oo avaimia. Täällä on nuotioita. Vielä se käydä nuotiossa tulee sydämiä. Ei tullu. Kaksi teitä. Ih. Hui saakeli.
Katedraali vai se oli? Mä ehkä vähän hullu, mutta minä taidan mennä kyllä katedraaliin. Katsotaan mennä karttaan. No se ei oo sinällään kovinkaan merkittävä asia. Kiitos. Katedraalin musiikki on mutta aika creepy kanssa. Hitto! Ei kokeilla. Onko sen verran paljon rahaa? No en oikein tehnyt juuri mitään. Vaihoin Soul Heartin tavalliseen sydämeen. Eikä semmosia virus näitä on paljon, niin nää on helvetin ärsyttäviä. Annatko? Ei. Ei! Aika ahas huone tapella teitä vastaan. Ja se on... Hei! Hei, käy hakee se sydän. Ja nyt tule tänne. Kiitos. Hahaha. Vittu, kun tää oli umpikuja. Hyvä tietää, nuo kuolee aika nopeesti. Koska Isaac spoonaa niitä. Ainakin muutaman. Vittu kun on hölmöä. Mieluummin sijoittaa sen puolikkaan sydämen, kun se voi muuttua kokonaiseksi sydämeksi. Tosin mulla ei oo waferin siinä mielessä puolikas sydän ja sydän merkkaa mulle yhtä paljon. Oi jumalauta! Siinä on bossi. Hitto, otit tyhmää hittiä. Yes! Yes! Huhhuh!
tunnin video, mutta mäkillä päästiin Cathedralin läpi. Yes! Hitto mä oon iloinen. Ei mulla oikein muuta sanottaa kuin ensi kertaa. Moro!